Tervetuloa Puutsoniin. Mennään nyt tonne mäistä. Mä vedän sieltä nytten ilman teepaitaa. No niin, lähdetään. Lähdetkö sä? Samsungin mies, lähdetkö sä? Mä täältä pölkkaa sinne ylös. Lähdekö sä ajatellen sitä sinne? Anna tästä vähän vaatteita vielä pois. Okei. Kaikkien ennen kanssa saa touhuta. Jaakko, tossa on tollanen hyvä hyppyri! Joo. Muuten toi on todella hyvä hyppyri! Okei, kuva mukaan. Elikkäs mä lähden nyt vähän perään. Antti, tuuks nää kattoo niitä vaatteita? Kuvari tänne kanssa. Tuppo kattoo! Mennään kattoo. Tuu kuvaa hyppyriä! Henrillä on vähän ongelmia näemme. Tänne ulkopuolelle. Saatana! Tänne! Mä otan uudestaan riuuttani. Mitäs Henri sanoo? Tuhma poika! Ei saa kiroilla! Vauhtia! Matka on jäljellä. Nopee! Henri kiipeää Mount Everestin päälle. Hänellä on hiki päässään. Kuolema kohdallaan. Tää ei oo Mount Everest! Aivan sama, mutta joku pikku. Oo! Mikä? Tuossa on tollanen hyppyri jo tossa! Hyvästi Suomen kanssa! Muistamme miestä nimeltä Jaakko Tolpakki! Are you ready? Yes! Yes! Auton musa! Henri juoksee pikkuus! Kamera pois! Ai niin joo! Sun piti vielä laskea. Hei Henri, laskee vielä! Kyllä varmaan lasket. Nyt kuivaa muu! Mene Henri! Ylös sitten se. Jaakko ja alastamassa. Tuotte mulle takki! Okei, nyt voidaan mennä takki siihen. Henri vetää päin. Piip. Sinne vaan! Henri! Kalla! Velkuri! Velkuri! Et oo Puutsoni! Mene siellä, mä voin olla kameran. Ei. Et oo Puutsoni, et uskalla! Mä menin sitä ilman paitaa! Jaakko, se onkin Suomen yksi rohkeimmista. I love Suomi! Kamera pois.